All right. Lyttä, tohtori Getto, Indinä. Ei lafkaa, fuck lafkat. Maksaa itse kaiken, videot, meiningit. Ei paljon tarvi jeeseä vittu mistään. Njei. Aitoa suomirappia Spotify-listalla, Coverboys. Lähdetään testaa tohon, miltä se kuulostaa. Okei, pakko kysyä tähän alkuun, et kuinka moni tietää, mistä biisistä on jo? Mua et varmasti tuu näke töis. Joku tietää. Eiks kukaan vittu tiedä? Kosti maailman ympäri tulee olemaan varmaan mun kuunnelluin biisi tänä vuonna Spotify Rapperissa. Eiks kukaan oikeesti tiedä mistä biisistä on jo? Ei tää, missä on kaikki vittu UG-jätkät jotenkin? No tuli sieltä yksees, kaikki laiskurit vittu. Korte pojan puff daddy, kope se mun klan tagi. Iki jata horoja, mä jata aina vaan bagi. Tee mitä täytyy, et tili täytyy. Samalla koita ylimäärä, selchidilt välttyy. Mun pakko myöntää ollu ranka tai ja tuudel. Joutunut jopa miettii epätoivosi muuve. Jollu PA ku börsta, mun pelyttä luovuta. Mun operaatio ei kytä tuojuta. Koska kaikki legit en mä mitä jei. Joo, myy. Nykyään mulla on netis Reijo Oy. Ja mä oon CEO. Sä väität olevas G ja ETSO. En aio raata kenenkään palkkalistoin. En voisi saada pelkästään lammas liksoi. Tee raha, raha, ihan sama miten teet. Mut ei kukaan maksa sulle niin kuin maksat itelles. Tää on sairas viusa, hyi saatana. Mitä teitä ois kysynyt? Mua et varmasti tuu näke töis. Mua et varmasti tuu näke töis. Saksi, rulla pajarit ja sassi. Soittimessa pretty Tony, rolling with my posse. Paikalleen niin jutunut, mun maineella ei töitä saa. Kiitän öissä vaan, eli mikä ei oo muuttunut. Tohtori Getto on ku kova luokka huume. Keikolaina rokka niin et heilu tukka tuules. Tolle tälleen suhina justiinsa mäin. Täytämäs mun korva käytäväin. Voit sä Londin massi, saaks mä käyttää sun Honda? Tai no mitä mä ees kysy, voin ne luvattakin ottaa. Vastaus on älä kysy, rahaa ei oo itelläkään. Joka frendin väliä tänny pohjan bisse täyteen jäävä. Ei jaksa mennä duuniin, taidan tehdä oharit. Kävin töissä, oli päivän, sitten otin loparit. Suunnitelma tää, aloita vapaari, ryöstä dealerit. Smoka ilmaiseks, mynnistelen ne pillerit. Eiks toi ole Loasteese? Mä muistan, että oli mun kanssa samassa koulussa joskus, me käytiin samoilla ET-tunneilla.
Ihan vittu low-key äijä. Ihan räppipäissään silloinkin jo. Silloin oli aina joku Walkmanin vaan, sillä on aina luurit vaan päässä, ei vittu puhunut mitään tai sanonut mitään. Ihan ylirento jätkä. Jos senkaan puhu, niin ihan vittu ylilungi. Otti siis liian easy, ihan räppipäissä. Kesän jälkeen. Siis mä menin ETC vaan sen takia, koska ETn tunnilla katsottiin leffoi. Eikö tarvinnut opiskella mitään. Tää, siis kyllä mun täytyy sanoa, että tää oli tää tohtorin paras biisi. Tää on paras biisi, tässä on paras biitti. Ihan vitun käsittämätön switchi. Ihan käsittämätön video. Tästä on niinku ihan, siis ihan heittämällä paras setti, mitä nää on tehnyt. Mitä mieltä te olitte? Tai siis se on jotenkin niin kuin... Kaiken tämän TikTok-meiningin keskellä, tiedätkö? Niin tää kuulostaa vielä ihan vitusti paremmalta. Tai silleen. Kaikki biisit on jotain. Otetaan jostain 10 vuotta vanhasta hittibiisistä joku huukki ja sit vedetään kuin ihan vitunlaiska versa siihen päälle vaan. Mutta tässä on niinku oikea meininki. Tässä on niinku erittäin tämmönen lähiömeininki. Täydellinen, moderni lähiömeininki. Siis Reijon verse oli jotenkin ihan vitun hyvä. Siis mun tekisi mieli ihan vittusti mennä niinku tänään oikeesti näitten jätkien keikolle vaan tämän biisin takia. Koska vittu tää varmaan pumppaa kovaa jossain keikalla. Tää on niinku ihan vitun hyvä keikkabiisi. Tää on niinku ihan täydellinen biisi. Tää on sairas biisi. Tää on käsittämätön biisi. Käykää tykkää, käykää kommentoimassa. Rei on nimittäin indi ja tohtori. Niillä ei ole mitään lafkoi. Ne on kaksi jantteria, jotka duunaa juttuu. Jokainen supportti on niinku meininki. Kaikki kommentit ja tykkäykset hittaa algoritmiin. Se on aina pient supportti, pient iso. Koska tää ansaitsee kaiken. Tää on niinku niin aitoa paskaa kuin voi olla. Tää on yksi vielä. Tai jotenkin nämä jätkät saa tän näyttää niin vitun siistiltä tämmösen... Ne saa näyttää tän niinku vitun smoothilt vieläkin. Tämmösen, tiedätkö, lähiömeiningin. Niitä on aika vähän, jotka pystyy tekemään tämän tyylistä musaa, että se näyttää siistiltä. Että siinä on semmonen, tiedätkö, fresh air. Tohtori on kyllä niin smoothia äijä. Tohtori on smoothia äijä. Lyttäkin on smoothia äijä. Mut mun mielestä noi äijät niinku... Noniin. Tos tää palkka, mitä sovittiin... Et siis mun ei todellakaan tarvis hehkuttaa tätä. Mun ei todellakaan tarvis hehkuttaa tätä. Enkä mä sanois tälleen, jos tää biisi ei olisi hyvä. En mä niinku... Tietysti sit mä olisin vaan silleen, että no ihan hyvä biisi. Mut kyllä mun mielestä ootte, siis jos joku onnistuu, niin mun tekee mieli sanoa siitä, että te ootte oikeesti vittu onnistunut ihan täysin. Koska tää on mun mielestä semmonen setti. Ja jotenkin silleen niinku, että kuinka hyvin nämä äijät sopii yhteen. Mun mielestä tämmöset, niinku kuinka hyvä duo. Niin ihan saatana hyvä.
Mut kiitti Reija. Oliks toi äijä? Ei sun olisi tarvinnut oikeesti. No voi ottaa kebu ranska. Kanakebu ranska. Korkkaa se bulli. Kiitti. Kiitos paljon. Ja onnea helvetin onnistuneesta biisistä. Kyllä mä vittu hiarasisin himasti, että sä ja hiarasisin nänni ja oi silleen, kattosin peiliä, oi silleen, vittu mä oon testo jätkä! Jos tais mun biisi. Korte pojan Puff Daddy, kope se mun klan tagi. Iki jata horoja, mä jata aina vaan bagi. Tee mitä täytyy, et tili täytyy. Samalla koita ylimäärä, selchidil välttyy. Mun pakko myöntää ollu rankata ja tuudel. Joutunut jopa mietti epätoivosi move. Jollu PA ku börsta, mun pelyttä luovuta. Mun operaatio ei kytä tuojuta. Koska kaikki legit en mä mitä jei. Joo, myy nykyään. Siis jos tää ei hittaa oikeesti jotain numeroita tää biisi, niin vittu mä sanon oikeesti, jos tää ei vittu hittaa tää video. Joo, siis sit mä en oikeesti enää tiiä tän. Tää on ihan vitun hyvä. Saada pelkästä lammas liksoi. Tee raha, ihan sama miten teet. Tää on ihan vitun hyvä. Kuka maksa sulle niinku maksat itelles. Ja tää otobiitti tähän vielä, en mä tiedä jotenkin. Kuule ja toi posti jatkaa. Huohet, tuu näke töis. Huohet. Siis mun on kyllä nyt pakko näyttää jengille kaikki laiskurit. Mistä toi otettu toi huukki? Kiire ei hoito ole mastuu, neke töis, laiska, mutta myös välipitämätön. Mua et varmasti tuu, neke töis, mutta myös välipa et varmasti tuu, neke töis. Et varmasti töis, mua et varmasti tuu, neke töis, mua et varmasti tuu, neke töis. Mua et varmasti tuu, neke töis, mitä teitä ois kysynyt. Mua et varmasti. Siis tästä tulee kylmät väreet. Korte pojan Puff Daddy kope. Käykää kommentoimassa Reijoa tonne. Pistäkää likeä, soittakaa teidän faijalle, että pumppaa tätä, tiedät. Sä laittaa se pitun ACDC hetkeks mutelle oikeesti siihen raksalle. Hetkeks se pitu ACDC. Mun pakko myöntää ollu rankata ja tuudel. Joutunut jopa mietti epätoivosi move. Jollu PA ku börsta, mun pelyttä luovuta. Mun operaatio ei kytä tuojuta. Koska kaikki legit en mä mitä jei joo myy. Mut jotenkin semmonen vitun hyvä, semmonen vähän ylpeä olo, että joku pitää vieläkin aitona ja saa pidettyä sen näin pressinä, näin modernina, näin hyvänä. Tässä vitun TikTok-trendi, paska, haippi, meinis. Jokainen vitun, siis räppi on ihan vitun hoploppi meininki. Tässä on niinku just sitä, mitä se on ollut, mihin mä olen ihastunut joskus pienempänä. Anna vaan. Saksi, rulla, pajarit ja sassi. Soittimessa Pretty Tony, rolling with my posse. Paikalleni jutunut, mun maineella ei töitä saa. Kiiden öissä vaan, eli mikä ei oo muuttunut. Tohtori ghetto on ku kova luokka huume. Keikolaina rokka niin et heilu tukka tuules. Tolle, tälleen, suhina justiinsa mäin. Täytämäs mun korva käytäväin. Voi
Voit sä Londin massi, saaks mä käyttää sun Honda? Taino mitä mä ees kysy, voin ne luvattakin ottaa. Vastaus on älä kysy rahaa, ei oo itelläkään. Joka friendin väliä tänny pohja bisse täyteen jäävä. Ei jaksa mennä duuniin, taidan tehdä oharit. Kävin töissä, oli päivän, sitten otin loparit. Suunnitelma tää, aloita vapaari, ryöstä dealerit. Smoka ilmaiseks, mynnistele ne pillerit. Siis kuinka sairas toi vitun skittachoppi? Mikä toi skitta tossa on? Toi on aivan käsittämätön. Mistä toi skitta on? Toi skitta on ihan vitun sairas. Onks toi skitta? Deun, deun, deneneu. Joo, Rane, 25 EG. Erittäin. Oisit heittänyt Reijalle ton vit. Oisit heittänyt Reijalle ton 25. Oh. Oi, oi. Chari, chari, chari. Kiitti Rane oikeesti. Erittäin hyvää viikonloppua. Eikö niin venaa? Koska kavereitte kai jaksanut, ei jaksa töis. Koska kavere... niin jep. Ai vittu jo, toi on niin vittu, toi on niin hyvä. Toi on niin hyvä. Siis toi on niin leija juttu, että tosta on tullut. Tiedätkö, toi on niin, toi on jotenkin. Tossa on niinku, toi on hyvä. On ihan vitun hyvä. Jotenkin elää, tiedätkö, toi koko aikajana elää vieläkin. Otetaan jostain vaan, toi on hyvä. Toi on erittäin hyvä. Kavereitte katsilla, mutta myös välipitämätön. Mua et varmasti tuu näke töis, koska... Hyvää työtä, Otto. Hyvää työtä, jätket. Vitu hyvää settiä. Tuo hyvä setti. Alusta se. Korte pojan Puff Daddy, KPC mun klan tagi iki. Mun mielestä voi tulla remiksi Kinoksen versältä. Mun mielestä voi tehdä remiksiä Kinokselle versä. Mun mielestä voi tehdä. Chidin päättyy, mun pakko myöntää ollu rankata ja tuudel. Joutunut jopa miettii epätoivosi move. Jollu PA ku börsta, mun pelyttä luovuta. Mun operaatio ei kytä tuojuta. Koska kaikki legit en mä mitä jei joo myy. Nykyään mulla on netis Reijo Oy. Ja mä oon CEO. Sä väität olevas Gia, ettei soo. Ei aio raata kenenkään palkkalistoin. En voisi saada pelkästään lammas liksoi. Tee raha ihan sama miten teet. Mut ei kukaan maksa sulle niin kuin maksat itelles. Sucks.
Siru, Lapa, Jarit ja Sassi. Soittimessa Pretty Tony, rolling with my posse. Paikalleni jutunut, mun maineella ei töitä saa. Kiitän öissä vaan, eli mikä ei oo muuttunut. Tohtori Ghetto on ku kova luokka huume. Oikeesti antakaa lisää tätä settiä. Vittu, tää on jotenkin hyvä. Käytävän, voit sä Londin massi, saaks mä käyttää sun Honda? Tai no mitä mä ees kysy, voin ne luvattakin ottaa. Vastaus on älä kysy, rahaa ei oo itelläkään. Joka frendi väliä tänny, pohja bisse täyti jäävä. Ei jaksa mennä duuniin, taidan tehdä oharit. Kävin töissä, oli päivän, sitten otin loparit. Suunnitelma tää, aloita vapaari, ryöstä dealerit. Smoka ilmaiseks, myynnistele ne pillerit. Siis tää video, oikeesti siis jos tää ei hittaa jotain, siis vittu jotenkin. En kuunnellu eilen mitään. Niko Hirvimäki tohon. Jesus fucking Christ, man. Mitähän sanomaton biisi? No siis eihän tää nyt hittaa niinku varmastikaan kaikille, mut mun täytyy sanoa, että mua niinku hymyilyttää tää biisi ihan saatanasti. Tää on jotenkin niin hyvä. Tää kokonaisuus tässä. En tiedä kuka Orfan on, mut shoutout ja helvetin laadukkaasta biitistä. Biitti 3.5/5, tohtori 5/5, lyttä 3/5. Biitti 5/5, video 5/5, lyttä 5/5, tohtori 5/5. Ja niin kuin mulle itselle ainakin Reijo hittasi tässä jotenkin eri lailla. Mietipä vähän poika, onko toi biitti... Okei, no niin kirvesmestari, nyt! Jes, mä pääsen kysyä sult. Linkkaa mulle 5/5 biitti. Linkkaa mulle oikea 5/5 biitti. Anna vaan. Jes, nyt mä pääsen kysymään. Anna vaan. Mä odotan hetken. No toi on kyllä hyvä biitti.